Tervepä terve, se on jälleen kerran Zuikki täällä, ja niin kuin näette, jatketaan jälleen kerran South Parkin parissa. Viime kerralla me käytiin pelastamassa prinsessa Kenny, ja nyt meidän olisi tarkoitus niin kuin jotenkin päästä tänne. Eli ensin koetetaan ampumista. Se ei toiminut. Eikö niin on? Toi prinsessa Kenny pystyy varmaan auttamaan meitä siinä, eli toi body command ja... Eikö toi olikin Pieru? Näin. Eli hän nyt sitten taas... viettelee sen sieltä alas. Näin. Nyt mennään sitten tikkaat helposti sinne. Eli... täällä nyt taas tää normi roinaa. Me kiivetään tänne ylös. Ja tuota katsotaan mitä sieltä sitten löytyy. Tää näyttääkin jäännältä paikalta. Täällä on itse asiassa joku tämmönen hyyppä. Näin, räjäytettiin se siitä. Nyt me hakataan tämä heppu. Olisiko se ihan yksin? Onko yksin? Kyllä salamoi aika mukavasti. mitäs me nyt ensin? Mitäs me nyt ensin heitetään tuota taas? Ei, kun emme tommoista. Heitetään ihan vaan. Abilities. Voitais testata tätä meidän uutta Rochambeaua. Katsotaan tätä. Perkele. Melkein painettiin tätä S:ää. Mutta käytetään Kenny's bowta. Left click each time you see a heart. Näin. Se kuoli sitten jo melkein. Ja se hiilasi tota, mutta ei sitä ole mitään hyötyä enää. Heitetään dodgeballi häneen ja... feilasko? Jaha, okei. Okay. Vedetään tällä sitten. No niin, se kuoli. Onks täällä vielä joku? Toi näyttää olevan elossa, what? Miten? Nyt meidän pitää kyllä lukea vähän tarkempi. Furry Friends, Mash A and D. Dodgeball, meiltä nyt vähän feilas. Toi ei ollutkaan kuollut, se oli vaan siinä, kun me vedettiin Perfect Rochambeau siihen, niin se vaan tota... Joo. Me tais kuolla. Eli Wood Elf Glows. Yes. Me pistetään ne. Inventory. Mä nyt koitan vähän lyhyemmän jakson ehkä kuvata. No, en mä tiedä, jos mä nyt edes muistan sitä koko juttua, mutta kun... jos se pätkiminen sitten tota... tota pätkiminen loppuisi. Jotenkin. Se alkaa aina siinä tietyssä kohtaa, mutta en mä sieltä niinkun... okei. Okay. Pokemon. Mutta me ei silti aleta niinku mitään tota... heitetäs tuohon... Victory. Okei, okay, pystytäänkö me luuttaa nää rotat? Miten me päästään? Ai täältä pääsi! Niin tota... mitä siimettä? Okei, okay, pitääkö meidän mennä täältä jostain? Tää pitää nähtävästi hakata. Jaa, meidän pitää varmaan ampua sinne. Shoot! Miten se nyt ammutti? Eli tämä. Tuohon. Näin, päästäänkö me tonne? What? Mihin me nyt mentiin? What? You've nowhere to run, Bard. Okei, eli me mentiin sinne kolaan. Joo, tapahtuu asiat vähän liian nopeasti. Step forward now and fulfill your... and fulfill your step forward now and fulfill your step forward now and fulfill your step forward now and fulfill your Joo, skipataan sitä. Step forward now and fulfill your destiny. You are no match for a grand wizard. The stick belongs with us. Se on kohan tapella sitä. Me bossit aina mukavia, kun tulee kaiken maailman roinaasta, mitä me voidaan käyttää. Who is douchebag? That's Sir Douchebag to you. And he's about to teach you some manners, Bard. Okei, okay, jes, me päästään taistelista vastaan. Äläkä sano, että sulla on kaveri. Jes. Nyt se varmaan kutsuu kavereita. Tietenkin. Meidän pitää ensin siis vetää nämä herrat. Vedetään dodgeballi.
näin. Ja sitten... me kyllä nyt ehdottomasti otetaan Buttersi. Koska tota... Silloin se... Sillä on tämä mukava ättäkki. No niin. Sleep now, the whippoorwills are dancing. Gently now, put your mind to rest. Mitä meidän pitää tehdä? Set him up, knock him down. Löydettiin, tai päästiin eloon. Voitais ensin käyttää tota health potion tähän Buttersin asleep, perkele. Eli me pystytään... olen kaikki nukkumassa. Roshambo. Tähän. Ja nyt koitetaan sitten... Nyt mikä näppäin? Yes. Yes, nyt se onnistui vihdoinkin. Ja nyt se on kuolleena siellä. Vähän sen aikaa. Nyt me vedetään vaan Roshamboa lisää. Näin. Toivottavasti toi tunne nyt kestää sitten loputtomiin. Joo, nyt ne heräs eloon, noi tyypit. Nyt me käytetään sitten Health Potion ihan vaan varalta Buttersin, jos toi Bardi nyt tuolta vielä nousee eloon. Ja sitten... Itse asiassa me voitais nyt vetää vaikka dodgeballi tähän. Se tappaa noin rotat tosta. Ja... Havro Stormsi tähän herraan. Oliko se right-klikki? Mä en taaskaan muistanut. Me käydetään nyt ehdottomasti power pois. Nyt pitää kyllä katsoa noita tota... näppäimistä, mistä meidän painetaan, kun ei taas yhtään muista. Mutta ensin me vedetään dodgeballilta tähän herraan, right-klikki. Näin, se teki vähän tuon bardiinkin. Ja nyt sitten abilities. Left-click, Johnson left-click. Näin. Sillä onkin super paljon healthia tolla. Joo, nyt se heräs. Käytetään itseämme power poison. Että me voidaan sitten vetää tota uudestaan Roshambo siihen. Sitten sen pitäisi mennä taas vähän niin kuin maahan. Noin. Se on taas siellä. Toi kyllä pirun OP toi Roshambo pitämään noin viholliset maassa. Onko meillä itemeitä? Power poisoneja löytyy, jes. Taas vähän Hammer of Stormsia. Tän pitäisi olla aika easy näiden Hammer of Stormsien avulla. Bonus damage, kiitos. Se on vieläkin siellä kuolleen. Ottaa damagea joka roundi. Voitaisiin vetää tällä. Ja... kyllä tossa tota pierasua siihen. No voi jumalista. Ei toiminut pierasu. F-stä se kyllä sano, mutta ihan se on. Butter's Hammer. Right clickia. Se tuli aika yli. Perfect, okei. Okay. Me ei edes nähty tätä alas. Välää, mutta ihan sama. Right click typru power attack. 100 hittas, nice. Jatketaan tällä. Tää oli vähän tylsää, kun toi en tee tavallaan meille mitään. 2x combo. Okei. Okay. Okei, okay, kuoliskaan se nyt seuraavasta. Jos vielä vetää power poison use item ja jos hammer of storm sillä saa tässä sit lopetettua tää äijä, niin se olisi kyllä nice sitten. Ja sitten left-click. Nyt saa olla tulepa sieltä. Näin, se oli siinä. Saataiskohan me nyt sieltä jotain luuttia? Anna luuttia. Oi, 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 oi. Crutch of Weakness. Ja nyt on kyllä nannaa. Pistetään se heti päälle. 34-47, 30-42, mutta siinä on X2, X3. Okei, eli se kai joskus sitten lihittää vähän enemmän. Find his running shoes. Just kidding. Wood Elf Cap. Nice. Nyt meillä on tosi paljon armorita näitä Wood Elf juttuja. Meillä on nyt itse asiassa kaikki.
Mulla on tämmönen hieno pikku Zelda-tyyppi. Onko täällä vielä jossain jotain siistiä? En tiedä. Joo. Ei me nyt kyllä vielä lopeteta, ei. Mitäs täällä muuten oli? Joo, ei. Käydään pihalla nyt. Me voitais käydä myymässä niitä meidän kamoja tuolla asekaupassa. Kattomassa, jos siellä olisi jotain uutta. Koska mä veikkaan, että... Mitä me muuten nyt pitää tehdä? Katsotaanpa se nyt ensin. Mennään nyt ulos täältä ja katsotaan, että... Mitä pitää tehdä, eli... Jimmy's House. Okei, mennään pitämään takaisin Jimmy's House. Meidän pitää koko tää matka. Täältä päästään ulos. Ihanaa. Ei päästäkään. Mikä tossa oli? Mennään tota... Mitäs? Täällä oli keittiö. Mennäänkö me nyt takaisin tänne? Jo koko matka täytyy mennä takaisin. Tää on ihan niinku tämmöset luolastot nois... Skyrimissä, kun piti koko matka. Mut eikös me tultu täältä? Mitä helkkari, me tultiin täältä. Mistä täältä pääsee takaisin? Tääpäs meni nyt jännäksi. Pääseeköhän tuolta yläkerralta sitten jostain pois? Toivotaan niin. Me katsotaan. Koko matka tänne nyt sitten uudestaan. Mistä me tultiin edes? Jimmy's Garage Key. Täältä me tultiin. Ready to leave, Sir Douchebag? Jep. Return to Koopa Keep. Okei, eli hänelle piti puhua, että päästään. Tää löydettiin ainakin se avain, se on ihan hyvä. Meillä... Ehkä me löydetään sieltä... autotallista sitten jotakin. The stick of truth is back where it belongs. Great job, men. Douchebag, for your heroic deeds and valiant self-sacrifice at the great battle of the Giggling Donkey, I hereby make you an official member of the Kingdom of Koopa Keep. Welcome to the KKK. KKK, okay. It's getting late. The Grand Wizard needs to go night-night. Okay, Mom, thanks for pointing out bedtime for everyone. It's a school night, hon. You and your little druid friends need to... We're not druids, Mom! We're fucking warriors and wizards! That's it. You're going to bed. The rest of you better get home too. Oho, me ollaankin vähän erinäköisiä. No, mutta ei se mitään. Me voitais käydä katsomassa tosiaan siellä asekaupassa. It's late, hon. Your parents will be worried. New quest, it's late. Ei kun niin, me piti etsiä. No itse asiassa me mennään, tehdään se. Myydään näitä aseita sitten ensi tuota. Ei tämä kyllä ollut Jimin talo, ei. Tämä oli Carpmanin talo. Eli me mennään nyt sitten tonne omaan kotiimme sitten. Oliko se tämä? Well, there he is. You make any new friends, sweetheart? Go to bed, okay. Oliko se tämä se meidän huone? Joo. Näin. Good night, little man. I hope you're as happy as we are. Everything is going to be better siinä now. Siinä meni yksi päivä. Eikä niin kuin aika paljon ehti tapahtua yhdessä päivässä. Mitäs nyt tapahtuu? Ufoja. On tosiaan se tosi huono, jos tää pätkii tässä kohtaa, että pitäis varmaan niinku hankkia uusi kovalevy noita videoita varten. Et mä veikkaan, että se pätkiminen johtuu siitä, että mun kovalevy ei pysty kirjoittamaan sitä tahtia, mitä tää vaatii, mutta... Mutta meidät nyt viedään johonkin sitten. I'm having the dream again. Okay, dreaming. What's happening? Oh! Jesus! Jesus Christ! Oh! Okay. Can we try the big silver one again? Oh. Tämä onkin jännä paikka. Okay.
Okei, paitaako me täältä? Se olisi kyllä aika siistiä. Jahas, mitäs me nyt pitää tehdä? Uudestaanko? Okei. En tiedä kyllä yhtään mistä tässä on kyllä nyt kyse, mutta tuota... Peliähän tämäkin on. Nyt meidän takapuolessa on nähtävästi joku juttu. Yeah, it's a pain, but this is the kind of stuff you put up with living in a remote little mountain town. At least we don't have to deal with traffic. Hey, you broke free! Kid, you have an incredible control of your asshole! Get me loose too! Okei. Tota, mä veikkaan, että tää kaikki jännys alkaa sit ensi jaksossa. Joo, meillä on save game tässä. Hei, nää jännä ensi jakso tulee ainakin tän perusteella, mitä nyt ollaan nähty. Mutta hei, sitä odotellessa ei tällä kertaa muuta. Se on moro.